Tervetuloa kanavalle ja hienoa, kun päätit likata videon auki. Tällä kertaa ei ollakaan missään luontopolulla, vaan satuin sattumalta tämmöiselle talvisodan muistomerkkipaikalle. Ja täällä on myös joku entisöity pesäke, niin pitää käydä katsomassa. Tämmönen talvisotamonumentti löytyy täältä tien varrelta. Tuossa lukee, että Tohmajärvi, Oinassalmi, Kallioniemi vesistölinjalla puolustivat Suomen miehet isänmaan vapautta talvisodassa 1939–1940. Täältähän tää taitaa löytyä. Tonne meni toisellekin puolelle polku. Kurkataan sinnekin, mutta kurkataan nyt ensin tästä, että pääseekö tänne pesäkkeeseen sisälle. Pääseehän tänne. Tämmöisessä paikassa sitä sitten on konekivärin kanssa isänmaan puolustajat päivistänyt. Joo, tosta luukusta sitä on sitten ammuttu tonne. Näin matala, mutta aika leveälle aukeava sektori tossa, että siitä on nähnyt vähän sivuillekin, jos se vihollisukkeli sieltä jostakin on tullut. Tolta toi on näyttänyt edestäpäin. Vaikea tota on ollut vihollisia ainakaan kauempaa nähdä.